Mä oon tosiaan Nevalan Tommi ja toimin täällä Oulussa, Oulun lastenkulttuurikeskuksessa ja elokuvakasvatuksen tuottajana. Ja mä ajattelin tähän nyt sitten muutaman näkökulman tuoda mukaan tähän keskusteluun ja tähän iltapäivän ohjelmaan nimenomaan liikkuvan kuvan ja elokuvan hyödyntämisestä osana sitä koulun toimintaympäristöä. Ja hieman on näköjään PowerPointti kärsinyt tuossa, kun keynoteilta mäkiltä sen siirsin, mutta eipä se mitään hätää. Katellaan tästä eteenpäin. Ja tosiaan mulla on kaksi näkökulmaa, josta toinen on tämmöinen taide- ja elokuvakasvatuksellinen. Eli siinä voisi ajatella, että siinä elokuva on ikään kuin taide- ja ilmaisun muotona, niin kuin tämmöinen perinteinen elokuvakasvatuksen näkökulma. Ja sitten toinen, minkä mä haluan tuoda tässä vartissa esille, niin on tämmöinen mediakasvatuksellinen näkökulma, eli milloin me voidaan ajatella, että se liikkuva kuva ja elokuva on enemmänkin sitten oppimisen toiminnallisena välineenä. Eli mun mielestä nämä kaksi on tosi, tosi tärkeää ja tosi mielenkiintoista osa-aluetta, mitkä tavallaan integroituu hyvinkin sinne kouluopetukseen, eli onko se sitten taideilmaisumuotoa vai onko se sitten tämmöistä mediakasvatuksellista oppimisen välineenä olevaa juttua. Mutta kumpi tahansa se näistä lähtökohdista näkökulmista onkaan, tai näitä voi olla sitten muitakin tietenkin, niin mä oon itse huomannut sen, kun ollaan paljon tässä Valveen elokuvakoulun osalta tehty oppimateriaalia, tuntisuunnitelmia ja kaiken näköisiä juttuja työpajoista ja koulutuksista lähtien, niin se yksinkertainen on tietysti se erittäin sopiva muoto sinne kouluun. Ja monesti monen muuhunkin asiaan elämässä, mutta se on niin kuin helppo toteuttaa ja sitä on helppo tarkastella monitahoisesti, jolloin se toteuttaa niin kuin nämä kriteerit toteutuu niin kuin tämän koulun toimintaympäristön kautta niin kuin hyvin. Ja tietysti opettajan tulisi niin kuin lähtökohtaisesti miettiä myös sitä, että minkälaiset ne resurssit on siellä itsellä, eli että paljonko siihen on niin kuin aikaa mahdollista käyttää, ja minkälaisia laitteita on siellä koululla ja minkä verran on osaamista itsellä tai oppilailla ja tietysti ryhmäkoko. Et mitä enemmän sulla on oppilaita siinä, mitä isompi ryhmä sulla on, niin tietysti sitä enemmän sä tarvitset aikaa siihen ja tarvitset laitteita, jotta kaikki pääsis mahdollisimman paljon osallistumaan, koska se osallistuminen ja tekeminen on se juttu. Ja tietysti se osaaminen sitten tavallaan, että joskushan se saattaa olla vähän semmoista kaaoksen hallintaakin, jos on isot ryhmäkoot ja näin, että opettajalta vaaditaan sitten vähän kaiken näköisiä taitoja, mutta onneksi opettajat on hyvin moniosaavia henkilöitä. Jep, tarkastellaan tästä nyt ensimmäiseksi sitä ensimmäistä näkökulmaa, eli sitä elokuvataiteen ja ilmaisun näkökulmaa, eli ja sehän on niin kuin monesti lähtökohtaa siinä se, että lähdetään tekemään oma elokuva. Ja siihenkin tietenkin on niitä reittejä monenlaisia. Ja niin kuin tuossa edellisessä diassa jo suosittelin, että se yksinkertainen reitti voi olla se monesti se niin kuin parempi ratkaisu. On todistanut semmoisiakin reittejä, missä opettaja on ottanut sen vähän pidemmän reitin ja alettu tekemään niin kuin semmoista kunnianhimosta elokuvaprojektia, sitten kun kerran nyt aletaan tekemään elokuvaa, niin tehdään sitten kunnolla, ja sitten siinä on mennytkin yllättävän kauan aikaa, ja opettajasta on saattanut sitten illat ja viikonloput editoida itse siellä, niin kuin, ja sitten kun se tulee valmiiksi, niin sitten on kommenttina voinut kuulua, että ei enää ikinä, että tässä oli tämä heidän elokuvakasvatuksen juttu nyt sille tältä erää, mutta kannattaa tosiaan lähteä sieltä miettimään sitten vähän sieltä yksinkertaisemmasta näkökulmasta. Ja tietenkin lapsilla ja meillä kaikilla on selvä käsitys siitä, että mitä se elokuva on. Mutta toisaalta onko meillä? Mitä se nykyään se elokuva oikein on? Ja tietenkin kun elokuvakasvattajan näkökulmasta, niin lähtisi siitä näkökulmasta, että elokuva niin kuin on sitä, että miten sillä elokuvallistetaan tarinoita ja todellisuutta, eli jos mulla on joku hirvittävä idea tai tarina, niin mä voin miettiä, että haluaisinko mä kirjoittaa siitä vaikka kirjan, tai haluaisinko mä tehdä sitä kuunnelman, tai haluaisinko mä kenties tehdä sen elokuvaksi. Jolloin, jos mä haluan tehdä elokuvaksi, niin mä tarvitsen tietysti kameran, eli sen mekaanisen laitteen, millä mä taltioin sen mun tarinan. Eli tavallaan mä käännän sen elokuvan kielelle sillä laitteella. Ja toiseksi elokuva on hyvin vaikutusvaltainen media.
Mervi varmaan kohta kertoo YouTuben näkökulmasta, niin nämä vaikuttajat, jo nimikin kertoo nämä YouTube-starat, niin ne on vaikuttajia ja heillä on seuraajia. Niin, hyvin vaikutusvaltaisesta mediasta puhutaan. Ja tietysti pitää myös muistaa elokuvan yksi keskeinen asia on se, että elokuvalla voidaan luoda merkityksiä. Mutta kaksi semmoista tärkeää, mitkä mä haluan tuoda teille, ja mä esittelen teille yhden tehtävän, miten tätä pystytään havainnollistamaan ja treenaamaan, on kaksi käsitettä, on rajaaminen ja representaatio. Kuulostaa hirmu mystiseltä ja hienolta tässä vaiheessa, mutta ne on hyvin simppeleitä. Eli rajaaminen tarkoittaa sitä, että miten sä tilallisesti ja ajallisesti rajaat jonkun asian. Ja representaatio sitten just tätä, että miten sä uudelleen esität niitä sinun hienoja ideoita tai niitä käsikirjoituksessa lukevia asioita tai todellisuutta tai mitä nyt tahansa halutaan sen elokuvan kautta representoidakaan. No, elokuvahan on keksitty reilu 100 vuotta sitten, 1895, ensimmäiset maksulliset näytökset, ja tämmöiset Lumieren veljekset oli siellä niin kuin Euroopassa nämä elokuvan isät, ja heidän elokuvissaan oli tämä rajaaminen ja representaatio niin kuin keskeistä, mikä on edelleenkin. Ja kun te lähdette tekemään sitä omaa elokuvaa, niin voitte ajatella näin, että minuuttia mahtuu paljon. Ne Lumière-elokuvat, ne ensimmäiset elokuvat oli semmoisia alle minuutin mittaisia elokuvia, niin kokeilkaapa keksiä elokuva seuraavalla kerralla, kun mietitte oman elokuvan tekemistä. Se on älyttömän mukava tehtävä. Mä kohta esittelen sen tosiaan sen tehtävän tarkemmin. Jos tuntuu, että se ei ole laitteita ja haluaisi tehdä kuitenkin sitä elokuvaa ja se Lumière-elokuvakin tuntuu vaikealta lähteä, niin lähdetään vielä taaimmas, eli lähdetään sinne elokuvan esihistoriaan ja mennään ihan sen nollapisteeseen tavallaan, voisi sanoa, liikkeen illuusiosta. Jos Jukka, saat vähän isommaksi sitä mun osuutta, niin mä voin esittää tämmöisen analogisen tavan tehdä elokuvaa. Eli jos te näette tässä mun kameran, eli mun kuvan, niin mulla on tämmöistä A4 suikalepaperia. A4 levyinen paperi. Mä oon leikannut suikaleen ja mä oon piirtänyt kaksi kuvaa sinne. Tuon peilikuva, eli siellä näkyy tuommoinen tikkuukko ykkönen ja sitten siellä näkyy myös kansisivussa tikkuukko kakkonen. Ja tämähän on, tämä on testattu siis joka ikisellä luokka-asteella, jopa yläkoulupuolella oppilaat innostuivat tätä tekemään toista tuntia erilaisia variaatioita ja versioita ja väritti näitä. Sitten kun mä sen tuohon, nyt ei varmaan ehkä nyt on niin hyvä yhteys, että näkyy, mutta mä voin tällä lyijykynällä tätä heilutella, jolloin mä saan kahden kuvan animaation tehtyä niin kuin ihan minuuteissa. Ja tätä voi siis tosiaan värittää ja siihen voi tehdä kaiken näköisiä lisäosia ja lisäyksiä. Niin tämmöinen ensimmäinen rulla-animaatio on sitten tehty. Näitä muita materiaaleja tähän elokuvan aikamatkalle löytyy tämmöisestä aikamatka-elokuvaan oppaasta, mikä me ollaan julkaistu. Mulla tulee tuolla linkki kohta myöhemmässä diassa, niin tämä löytyy painettuna ja netistä löytyy PDF-nä myös tämmöinen aikamatka-elokuvaan opas. Mutta mennäänpä eteenpäin. Ja tässä mä tosiaan lupasin sen Lumière-elokuvan ohjeistuksen. Ja tällä mä haluan havainnollistaa sitä, että yksinkertainen ja kuinka sitten monitahoisesti sitä voidaan tarkastella. Eli kyseessä on niin kuin hyvin yksinkertainen tehtäväanto se, että kuvataan niin kuin tuommoinen 45 sekuntia mittainen tapahtuma, eikä kosketa siihen kameraan sitten. Valitaan siitä tästä meidän 360 astetta olevasta ympäristöstä yksi asia ja rajataan se. Se rajaaminen tulee siinä, että miten sä sen kuvan niin kuin rajaat siihen. Pitää tehdä näitä valintoja jo tässä vaiheessa ja taltioidaan se tapahtuma. Se voi olla, kun se koulun siivoaja siellä siivoaa tai joku lapsi solmii kengännauhoja tai joku lukee kirjaa, se voi olla hyvin, jos olette nähneet näitä Lumière-elokuvia, niin se voi olla hyvin tämmöinen arkinen asia. YouTubesta näitä voitte käydä katselemassa, jos ei ole tuttua. No okei, kuulostaa hyvin yksinkertaiselta, ja no onko tässä nyt mitään pointtia ja järkeä? Mutta sitä voidaan hyvin monitahoisesti lähestyä ja tarkastella, ihan samalla tavalla kuin mitä tavallaan pitempääkin elokuvaa tai elokuvakohtausta tai otosta. Eli tässä mä muutaman asian niin
luetellut, eli miten kuvasommitteluun ja kuvarajaukseen ja jopa niin kuin siihen tämmöisiin dramaturgisiin rakenteisiin voidaan niin kuin tämmöisen hyvin yksinkertaisen tehtävän pohjalta perehtyä. Erittäin suositeltava lähtökohta niin kuin oman elokuvan tekemiseen. No, sitten mennään tähän toiseen kamerakynän pedagogiikkaan, eli tämmöiseen mediakasvatuksellisuutta, miten tuodaan sitä oppimiseen ja kouluopetukseen. Eli tämä kamerakynän pedagogiikkahan tarkoittaa sitä, että se videokamera tai se tallennuslaite on ikään kuin kynän kaltainen väline, ja sä voit kirjoittaa sillä päiväkirjaa, runoja, esseitä, sinfonioita, ihan mitä sä pystyt niin kuin kirjoittamaan tavallisella kynällä. Siinä lähtökohtana on oppijan integraatio monesti, ja mielekkään oppimisen tuntomerkit, eli aktiivisuus, konstruktiivisuus, yhteistoiminnallisuus, mitä näitä on, reflektiivisyys, vuorovaikutus, siirrettävyys, intentionaalisuus ja kaikenlaisia tällaisia, niin tosi hyvin menee tähän kamerakynän pedagogiikkaan nämä sisään. Ja tavallaan se, että miten sä niitä omia tunteita ja ajatuksia esität kirjoitetun kielen mukaisesti. Ja tämä on siis oppiaineisiin, mutta myös erilaisiin aihekokonaisuuksiin todella hyvä väline. Eli esimerkiksi tunnekasvatuksesta on ottanut tuommoisen mahdollisen esimerkin, kun tunnista, tulkitse ja ilmaiset tunteita kamerakynällä. Tähän voisi muutaman materiaalin mainita. Kamerakynäpakka on semmoinen, mikä julkaistiin jokunen vuosi sitten. Palkittiin muun muassa ITK-konferenssissa. Eli siellä on erilaisia tuntisuunnitelmia tämmöisenä korttimuodoissa. Eli sä voit sieltä valita kortin ja siellä takana sitten lukee, että miten se homma niin kuin tehdään. Tosi kätevä. Ja se löytyy myös verkosta. Kamerakynän käsikirja on Ismo Kiesiläisen kirjoittama opettajan käsikirja. Kannattaa tutustua siihenkin, sekin löytyy. Ja mulla tulee vielä pari linkkiä tuossa seuraavassa diassa, koulujen elokuvaviikko, missä löytyy jokaiseen oppiaineeseen oma liikkuvan kuvan tehtävä. Ja mielekästä oppimista kamerakynällä opas, minkä laitoin tuohon vielä, on tulossa. Sitä kirjoitetaan me täällä Valve elokuvakoululle ja siihen on tulossa esimerkiksi 10 noita tunnetaitotehtävää ja 50, yli 50 kamerakynän tehtävää yhteensä siinä oppaassa. Okei, no tässä tulee vielä lyhyesti kaksi esimerkkiä siitä, että miten sitä kamerakynän pedagogiikkaa, niin kuinka yksinkertaisia tehtävät voi olla. Eli tunnetaidoista esimerkiksi tämmöinen tehtävä, että miten odotetaan vaikka perustunteet, sieltä vaikka ilo, miten sitä käsitellään, niin voidaan niin kuin ajatella, että valitaan kolme tilannetta, missä se ilo näkyy, eli miten iloinen ihminen kävelee, miten iloinen ihminen syö ja miten iloinen ihminen vaikka lukee. Ja sitten tämä ryhmä kuvaisi nämä kolme tilannetta yhdellä otoksella per tilanne, jolloin tulee tämmöinen kolmen otoksen elokuva, ja sitten joko se kaveri, porukka, pienryhmä, tai sitten vaikka koko luokka katsoo tämän tuotoksen, ja sitten mietitään, että mikä tunne on kyseessä, ja minkälaisia tuntomerkkejä sieltä löytyy. Tätä me tehtiin viime syksynä, noin 30 pilotoitiin tämmöisessä tunnetaitopajoja täällä Oulussa, ja 30 pajaa tehtiin, ja tämä oli aivan niin kuin ehdoton hitti sekä oppilaiden että opettajan mielestä. Ja sitä me sitten tosiaan nyt ollaan sitten kasvatettu ja meillä tulee semmoinen isompi tunnetaito rypästehtäviä sitten tuossa vähän myöhemmin. No verbit otin toiseksi tähän, eli miten voisi vaikka verbejä opiskella videokameran avulla, niin kuvataan niitä eräänsä verbejä tai yhdysverbejä ja katseluvaiheessa sitten yritetään arvailla mahdollisimman monta kuvattua verbiä. Eli voi olla hyvin, hyvin yksinkertaisia. Näitä kamerakynän pedagogiikka tehtäviä ei välttämättä niin kuin silleen taiteellisesti arvostella tai tallenneta tai arkistoida tai mitään muuta. Että ne on niin kuin ikään kuin työväline ja siirrytään sitten eteenpäin, kun hommat on tehty ja näin päin pois. No tässä tosiaan kolme tämmöistä linkkiä varmaan enemmänkin, mutta linkkejä ja vinkkejä. Elokuvaviikko on tämmöinen joka vuosi tapahtuva teemaviikko, missä elokuvakasvatussisältöjä tulee kolmesta eri osiosta tai kolmesta eri näkökulmasta tutkitaan. Se on sitä kamerakynän pedagogiikkaa kaikkiin oppiaineisiin. Siellä on tehtäviä.
koetaan, on sitten sitä perinteisempää elokuvien katsomista ja sen tarkastelua ja tehdään, on sitten näiden omien elokuvan mestarijuttujen, mestariteosten tekemistä. Meidän materiaaleja löytyy näitä menetelmäoppaita, jos jonkinlaista tuolta keskimmäisestä linkistä, kulttuurivalo.fi kautta elokuvan oppimateriaalit. Ja sitten panin tuohon vielä kaikki kuvasivuston hienon mahtavan maksuttoman verkkokurssin, eli sieltä kaikkikuva.fi kautta edu, niin sieltä pääsee sitten näihin saloihin tutustumaan niin ihan perinpohjaisesti ja konkreettisesti. Hei, tuossa on vielä muutamia meidän oppaita. Mä voisin suositella sieltä erityisesti helppoja ja yksinkertaisia, mikä oli tämä, niin tämä lähtökohta tähän esitykselle, niin tuo pieni trikkiopas. Mulla on kohta siihen kuva vielä. Sitten ehkä tuo aikamatkaelokuvaan tuli jo mainittua. Täällä taisi olla joku kakkosluokan ope, niin videopensseliin kannattaa tutustua. Siitäkin mulla on muuten kuva tässä seuraavaksi. Eli videopensselimenetelmässä kuvataan geometrisia muotoja tai värejä tai eri kirjaimilla alkavia sanoja. Eli voi vaikka esimerkiksi kielten opetukseen muillakin luokka-asteilla tämän yhdistää. Ja tässä vaikka on ollut geometriset muodot ja siinähän on selvästi ympyrä. Mutta tässä on tietty tekniikka, mitä tämä on kuvattu, ja tässä on sitten oppilaat arvailee, että mikähän tässä on kyseessä, ja kun sieltä paljastuu, kun tämä on kuvattu sillä tekniikalla, niin sieltä paljastuu, että pullohan se oli, jolloin me voidaan keskustella sitten, että miksi siinä on juurikin ympyrä. Tai jos on värit kyseessä, niin voidaan keskustella, mitä värit viestii, ja miksi tässä on punainen tämä korkki. Tämä on aika hyvä ja mukava menetelmä. Ollaan käytetty myös maahanmuuttajien suomi toisena kielenä opetuksessa. No siitä trikkiopas, minkä mainitsin tuossa edellisessä diassa, trikkiopas elokuvataikureille, niin siellä on 4 semmoista elokuvatrikkityyppiä. Tämä on niistä toinen, eli semmoiseksi niin kuin toisiksi helpoin tavallaan voisi sanoa. Ja tämä on tämmöinen perspektiivi-illuusio. Ja tästä saatte hyvän havainnekuvan siitä, että mitä tässä niin kuin tapahtuu. Eli tässä pelataan niin kuin tällä perspektiivihuijauksella. Tässä tarvitsee tietysti tuon näyttelijän ja kuvaajan saumatonta yhteistyötä, että nämä ajatukset menee nappiin. Ja voitte vaan kuvitella, kun tuosta toi neppaa tuon tytön, niin se tyttö niin tuosta penkiltä putoaa, että miten se on tehty ja näin. Mutta hauskaa on tosiaan ollut näitä menetelmiä rakentaa ja tehdä. Mutta tässä ihan viimeiseksi sitten me ei tehdä sitä siksi, että se on ollut hauskaa meidän mielestä, vaan se on ollut myös ihan parasta niin kuin näiden oppilaiden mielessä. Tuonne alas tuli vielä, että tämä on niin kuin 10-vuotiaan oppilaan sitaatti palautelomakkeen laitaan harakan varpailla kirjoitettuna, kun oltiin, mutta tässä nyt ei tässä, tämä värit on vähän vaihtunut tässä PowerPointissa, mutta tämä on se juttu, mikä motivoi hyvin eteenpäin ja miksi näitä kannattaa oikeastaan tehdäkin. Tuossa on mun yhteystiedot, jos jäi vähän vielä kysyttävää tai haluatte olla yhteyksissä muuten elokuvakasvatusasioissa, niin ottakaa rohkeasti yhteyttä. Kiitoksia paljon.